Jätpä istumaan. Joo. Joo, tervetuloa Friday! Tänään mä kerron teille 2 helpponappia Moneyglitchin Terrarias. Katri Varo, oppilailla droide. Sitten menkää vaikka maahan. Sitten ensimmäisenä te tarvitset yhden kristallishardin ja yhden food platformin ja tarvitsette hammerin. Ihan sama mikä. Ekana teette tähän tämmösen reijä. Tommonen vaikka. Pitää olla vaan yhden blokin. Ja sitten tää. Ottaa platformin tohon. Panostakaa yhden kerran. Ja laitatte vaikka tähän blokiin. Ja sitten holdaa tässä. Kristallikanniin. Ottaa loputtomasti mitä. Kato. Nyt mulla oli tässä 78. Niin, siinä on se ensimmäinen. Onks toinen on vähän vaikea, mutta ei se oo paha. Ekana. Teidän pitää mennä multiplayeriin. Host and play. Otkaa teidän tyyttä. Ja sitten ottakaa joku random maailma, minkä te haluatte. Ja sitten start. Otkaa joku ihan random password teemakuusta. Ja sitten oota. No niin, kaveri. Toinen glitchi, Moneyglitchi, on tämmönen. Ekana. 2 teleportterimaahan. 1 void monolitti. Tää niinku post moonlordi, niin Katri Varo. Ja sitten te rikotte tämän alemman teleportteri. Ja sitten tämä lentää tässä. Joi. Niin sitten te vaan right-klikkaatte koko ajan. Ja saatte ihan infinite void monolitti. Tää on ihan sika hyvä, koska sillä saa ihan sikana rahaa. Ja tässä oli tämän päivän videot. Mutta ottakaa like ja subscribea mun channelille, koska mä oon aika uusia. Niin subscribea. Ja hei, nähdään seuraavassa videossa.